No niin, hei ja tervetuloa taas seuraamaan Pelataan Silent Hill. Viime jaksossa jäimme tähän sairaalan kellariin saatuamme pelin yhden parhaimman aseen, tai ehkä jopa parhaimman niin kuin ensimmäisellä pelikerralla saatavan aseen, eli vasaran. Ja meitä odottaa täällä ruumishuoneella pusle, jos oikein muista, mutta katsokaa. Ei, mitä te teette? Katsokaa nyt. Ei. Nyt tää feilaa. Ei! Ette pirulauta. Ui. Ei ollut ihan niin eeppinen kuin mä muistin, mut kumminkin. Tappoi aika mukavasti. Oliks tää muokis pusle? Oikeesti siis... Oliks tää se pusle? Ei! Oliks se Silent Hill kakkoses? Sekoitaks mä näit pelejä nyt? Kyllä! Mä sekoitan nää peli nyt. M. Paul, joo. Tällä sekoittaa nää pelit keskenään. Tai sitten tuli myöhemmin joku samankaltainen huone. Joo. Siis... Tosiaankin... Mitäs kaikki aitemmat vielä? Veripussia, noin joo. En mä tarttees tuollaista. No niin, hoitsut on niin heikkoin. No niin heikkoin muuhu! Miksen mä voin vaan... olla täältä turpaani kiinni. Joo. Elikkä meidän nyt niin kuin päämäärä on päästä sinne examination huoneeseen. Eikä tutkimushuoneeseen. Tai niin. No tutkimushuoneessa. Se on tutkimushuone. Elikkä tonne, joka jää nyt meidän oikealle puolelle. Mutta jotta me päästään sinne, niin meidän pitää tietääkseni löytää siihen avain. Ja avain varmaan löytyy etsimällä... Tai saamalla noi, ratkaisemalla yksi puzzle, johon liittyy Liisa ihmeemmäs aiheisista laatoista. Onko tää paikka, jos mä en oo käynyt? Kyllä se on. Ja jotta me saadaan ne kaikki laatat, kun meillä on niitä 3, yksi puuttuu, niin meidän täytyy hankkia tollanen, mikä toi nyt on, meisseli. Kyllä Harrylta löytyy meisseliä. Niin, että muille jakaa, mutta ei sellaista meisseliä, jota me nyt haemme. Ja Uber-ase. Siis... Näkyy some alle? Ei. Hitto. Ai niin, tästä löytyy tää... Hetki, mitä kaikki nimi on? Lyda Finley, Trevor, F. White, Albert... Edward G. Biggs. Toi tulee... Toi on myöhempi puzzle, koska... Spoiler. Tulemme tänne sairaalaan myös myöhemmin ja... Täällä sä vaan... Katso, yksi iskukombo. Niin se puzzle ilmestyy tohon. Ja täällä on muitkin puzzleja tässä. Okei, okay, possessio. Onko täällä ketään? Onko täällä ketään? Oliko täällä... Lonkero hentaita! Ja ton luokse ei parane mennä, mutta koska olemme nokkelia ihmisiä, heitä uhraamme sille veripussin! Kyllä! Sit se on niinku verta! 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 Otamme tuo pienen pussin verta, vaikka tossa menis tuonne varmaan 75 kilone niinku lihamöhkäle, jos on ihan runs niinku 5 litraa ainakin verta. Niin ottaa tuo pikkupussi, jos on yli 100 millilitraa. Ja tosiaankin me saatiin hatuttajan toi
toi juttu. Elikkä emme tarvinneetkaan meisseliä. Mutta. Niin, se hatuttaja ei sitten ole Johnny Depp. Vaikka useimmat teistä sitä varmasti luulevat. Ja siinä on hoitaja, joka on eri mieltä. Ui! Kyllä mäkin kuolisin, jos mua lyötäisi noin. Hei, mikä tää on? Ui! Se on... Hitta, mä olisin luullut, että se on hammastikkupaketti, mutta ei ollutkaan. Okei, mä myönnän. Mä tykkään tökkiä itteni ikäni, mutta ei... Se ei ole masokismia. Se ei mitenkään sairas tehdä. Nyt joku ottaa jonkun niinku psyykkiset oireet kirjaa ja sit siellä on varmaan joku, et nuori mieshenkilö, joka tökkii itseensä ajoittain hammastikulla ikeniinsä, on selvästi jokin näistä seuraavista mielen häiriöistä. Mikä tää on? Se on lappu. Clouds flowing over a hill. Sky on a sunny day. Tangerines that are bitter. Lucky floor leaf clover. Violets in the garden. Dandelions along a path. Unavoidable sleeping time. Yeah. Liquid flowing from a slashed wrist. Mitä vittu? No, tässä on tää puzzle. Joka meidän pitää ratkaista. Ja jos mä nyt oikein muistan, niin tässä on 8 kohtaa. On a sunny day. Tangerines that are bitter. Elikkä... tää puzzle, jos mä nyt oikein muistan, niin... Onks mennä... Ei, niitä oli 4 muista. Mä katsoin, että oliks tää yksi. Mut joo, siis tää puzzle menee tällä, et... jos mä nyt oikein muistan, niin meidän pitää kun siinä oli toi NS-runo, niin siinä ei ole mitään järkeä, koska ei se, niin kun, se ei liity tähän puzzleen mitenkään. Siis jos sä ajattelet niin kun, Liisa Ihmemaassa, mutta sun pitää ajatella näitä värejä. Koska siinä puhuttiin pilvistä, sitten kirkkaasta päivästä, mandariineista, sitten neliapilasta. Et sun pitää kiinnittää huomiota niihin väreihin, niin sit sä saat sen oikean järjestyksen selville. Ja seuraavaksi taisi olla ton jälkeen tuli, oliks se nyt Dandelions. Elikkä Dandelions on vissiin voikukka. Toi oli keltainen. Sitten oli niin kuin välttämätön nukahtaminen, eli kuolema, vissiin musta. Ja sitten oli neste, joka vuotaa viiletystä ranteesta, et punainen. Jos mä nyt oikein muistan. Kyllä! Another puzzle solved. Ja tuossa on meidän tervetuliaislahja. Kyllä. Nonni. Missäs me nyt ollaan? Joo, pääsisinkö mä? Ai, mä en kokeillut naisten vessaria. Se on. Nyt mä pääsen kokeilemaan. Se on jammattu ja... No jaa. Ja toi respawnas!
No tää on ihan kiva, kun tää tönäsee noi viholliset kauemmas. Et ne ei pysty tekee sun lämää. No sit mennään vaikka tänne operaatiohuoneeseen, jossa on ihan varmasti joku... Ai niin, tää oli tää. Paikka. Noi. Tehtiin. Mikä se muuten... Siis... En mä tiedä. Tää on tyhmä juttu, kun... Mulla on taas noit... Yks päivä noit... Seurakunnan aamuavaikuksia. Ja sit sieltä ruvettiin laulaa jotain niinku... Tollas niinku... Tai sitten kun ne aina soittaa jonkun biisi, joka liittyy jotenkin niinku päivän aihe, uskonnolliseen aiheeseen, niin... Sit siinä oli niinku... Laulettiin jotain niinku, et jos olisin hiiri... Tai jotain... Siis kai olisi niinku random kanonissa ja niin poispäin, niin... Sit ne... Sit siinä on niinku, et... Ne antaisi sinulle valtais ruumimeisselin! Sitten mitä? Ja sit niinku... Mä olin ihan ihmeessä, et mitä hittoa? Ja me saatiin... Jeeeeee! Koska me kaikki halutaan mennä kellariin. Kellari, se on muuten huono ruotsalainen kauhuleffa, älkää kattoko sitä. Se oli naurettava. Mitä? Hetki, oliks toi... Oikeesti noin lähellä? Joo. Mä kiesin ton pidemmän kaavan mukaan. No joo, liikuntaa. Mä nyt... Oi vitsi, ei perkele! Ei perkele väärän suuntaan! Nui! Uija. Ja ohjain tärisee saatti vähän epämukavasti. Ei se hyvä vibraatio, vaan semmonen huono vibraatio. Niin, otamme sen kunniaksi health drink. Ja yhdestä kuoli! Osuks toi niinku eka? Et tää on oikeesti pelin paras ase. Kyllä mä mieluummin... Mitä se... Kuule, tää ei oo PFH, ettei sun tarvitse kiertää mun ympäri. Siis kyllä mä mieluummin käytän... Kun tässä on loputtomat panokset tavallaan, kun tää ei kulu edes, kun tässä se aseet meni rikki. Toisiko jossain muissa peleissä vois mennä. Niin, niin. Kyllä mä mieluummin kulutan noit... Noita... No just tätä. Ku... Jotain handgun bullet. Se, kun meillä on niin päälle 200. Niin... Ei se oikein niinku tunnu missään. Mis täällä? Desinfiointialkoholia. Selvä. Mitä vit... Miks en mä huomannut sua? Varmaan koska mä en kuule peliääni. Niin... Muuten mä varmaan huomaisin. Koska tossa on tää radio, joka lähtee aina otuksen läheisyydessä. No, tämä ei toimi. Koska se on vauva vain. Vai vauva vain. Siirryn. Mikrofonin. Pois mikrofonin luota hengittämään. Joo, mulla on kauhea laulu ääni. Ja mä oon vielä laulaa yhdessä mun... Tai tossa mun nykyisessä teatteriprojektissa. Että jee! Jee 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 jee. Nyt tää on unlockattu. Because you did the achievements. Joo. Ja me mennään basementtiin, koska me olemme Harry Mason. Hei! Joo, tähän olisi muuten taas hyvä lopettaa. Tällä kertaa. Elikkä seuraavaksi menemme katsomaan, että mitä siellä basementin, elikkä kellarin varastohuoneessa oikein lymyilee ja meitä odottaa.